Viimeksi tapahtunutta. Mä oon odottanut tätä päivää. Halutaan teijät se kaikki, mitä teillä on. Hiljaa, tää voisi olla meidän mahdollisuus. Entä jos me ei suosittaa teidän ehtoja? Kuolette. Sä halusit mut. Mitä sä nyt haluat? Löytää Katariinan. Helvetti! Ai saatana! Jumalauta! Mikael, sä oot ollut selviytyjä jo ennen tätä paskaa. Ootsä miettinyt ikinä, mitä kaikki mulle joudut tekemään? Onks tää kaikki ollut sen arvosta? Me ei saada luopua toivosta, vaan tulevaisuus. Irene, on niin pahoilla. Tää maailma vaan, tää ei anna meille mitään, tää vaan on. Se ei oo sattumaa, et sä oot täällä. Ei oo enää mitään syytä yrittää. Joko sä olisit valmis puhumaan? Mä tapaan sut. Niinkö? Olen ollut tuossa. Herra mua persestä tämä on. Oletko valmis puhumaan? Mä tuun tappaan teistä joka ikiseen. Yksitellen hitaasti mä tuun nauttii siitä. Sä et vain tajua. Kyllä mä tajuun. No puhu nyt saatana. Haista paskaa! Perhana.
Joku sankari ammuskelee tuolla pihalla. Me tarkistetaan tilanne. Sait sä Irenen puhumaan? Ei se ämmä puhu, ainakaan minulle. No mä yritän vielä. Eikö me voitais vaan päästä se pois, kun ei sitä kuitenkaan hyötyä meille? Mä saan kyllä Irenen puhumaan. Tiedätkö, mitä tuolla tapahtuu? Olisiko mun syytä tietää? Sun ystäväs tuli pelastamaan sut. Mikael? Mikael? Sekö sen nimi on? Aika jaloo. Hän on sinnikäs. Se pelastaa mut ja sen jälkeen mä tapan sut. Et sä tapa ketään. Mikael taisi olla paikalla silloin, kun... No sä varmaan muistat. Sä tapoit mun veljeni. Onks hän sun veljes? Mikä sattuma. Miks te teette tän? Me otetaan ja me omistetaan. Jos te olisitte suostunut meidän ehtoihin silloin kerran, niin te voisitte kaikki elää täällä meidän kanssa yhdessä. Se olis elämistä. Aluks meitä oli vaan muutama, mutta nyt meitä on useita kymmeniä. Me ollaan yhtä. Me pidetään toisistamme huolta. Miks sä johdat heitä? Miksi te viette ja tapatte toisia selviytyjiä? Ei me haluta tappaa, ei todellakaan. Mutta joskus elämässä pitää tehdä pahoja asioita, että voi selviytyä. Ja niin on aina ollutkin. Se mulkku perääntyy. Tuokaa se mulle. Arto, mitä sä teet täällä? Mitä sä löysit mut? Me kuultiin laukaukset. Ketkä me? Mä ja selviytyjät länsipisteessä. Arto, mitä? Länsipiste on turvapaikka. Mä voin viedä sut sinne. Vaikka pitää Irene vankia, en mä voi. No, mut ei me sinnekään voida palata. Ainakaan vielä. Mä oon sen Irenelle velkaa. Keitä nää... Vaihdokkaat oikein on? No joko varkaita ja murhaajia. Samoin kuin ne mulkut siellä hiekkamontulla. Mä tahdon pyytää anteeksi. Mun koko sydämestäni. Arto, kiitos. Sä pelastit mut tuolla. Me haetaan vielä Irene takasi. Sä et joudu tekemään sitä yksin. Mulla on lisää asioita. Haetaan ne ja mennään takas. Ei. Me tarvitaan eka suunnitelma ja lisää ihmisiä. Luuletko sä oikeesti me saadaan länsimisten mukaan? Mun täytyy vaan puhua Seelalle. Hyvä on. Haetaan kamat ja mennään. Sä oot muuttunut. Niin on. Sä tapoit. Niin tapoin. Sä tulet tappaa vielä lisää. Mä tiedän. Jokainen tapettu vaihdokas turvaa meidän tulevaisuutta. Mä opin sen teiltä. Päivä on koittanut. Mä näen kenenkään kädet ei puhtaat. Mut mä luulen, että sä oot Saksassa. Mulla oli vaimo. Me erkaannuttiin toisistamme kaiken tän alettua. Enkä mä oon nähnyt sitä sen jälkeen. Mä ajattelin, että ehkä sä ois löytänyt tiensä länsipisteeseen. Siksi mä en lähtenyt Saksaa. Eikö sen sitten ollut siellä? Ei. Ehkä mun on aika alkaa hyväksyä, että mä en tuu enää ikinä näkeen Katariinaa. Mut entä Emilia? Sä olit sen kanssa siellä seurakuntatalolla. No, Emilia lähti Saksaa. Hyvä, että meistä joku selvisi sinne. Entä Frans? Onks sekin vaihdokkailla?
Ei. Onks Frans? Vaihdokari johtaja tappoi sen. Mun Irenen silmien edessä. Ne sai Irenen ja mä lähdin. Meidän on pakko mennä pelastamaan se. Me tehdään se kyllä. Mä lupaan. Mennään piiloon. Mikael! Olisiko meidän aika puhua? Puhutaan. Mitä sit tapahtuu, jos mä suostun? Saat kaiken, mitä sä haluut. Jätättekö te mun ystäväni rauhaa? Jos ei yritä mitään uusia temppuja, niin tän kerran me voidaan katsoa toiseen suuntaan. Mitä mun pitäis sit tehdä? Etsiä tarvikkeita ja ihmisiä. Luotaks sää moho? Muistele vaan, mitä mä tein sun veljelles. Sut joko tapetaan tai vapautetaan. Se on ihan susta itsestäsi kiinni. Mieti täällä yön yli, sillä kohta sua ei enää oo. On vaan me. Me ollaan kaivettu jo 3 hautaa tänään, eikä olisi varmasti mikään ongelma kaivaa vielä yhtä. Enempää ei tarvita. Se on sun vaimos. Sun vaimos on vaihdokkaiden johtaja. Tajuuksä? Meidän pitää tappaa se. Mä en ymmärrä, miten tää on mahdollista. Ei helvetti. Katariina tappoi Franssin. Mä kyllä tiedän, mitä mä näin. Mä oletan, että sä oot tehnyt sun päätöksen. Niin on. Irene, sä oot aina ollut se vahvin meistä.
Frans. Mut sähän oot kuollut. Jos mä oon kuollut, niin miten mä voin olla sitten täällä? Mä tiiä. Onks se tosissassa? Mä se olen. Mä tulin sanomaan hyvästi. Hyvästä vä? Löysät loput on tylsiä. Irene, mä haluun kiittää sua kaikesta. Sä oot ollut aina mun vierellä, vaikka mä oon ollut itsekäs paska. Mä mee. Mä tarviin sua. Mä en pärjää täällä yksin. Et sä tarvitse mua. Sä et ole ikinä tarvinnut. Et sä tiiä. Irene, sä olet selviytyjä. Me ollaan taisteltu läpi koko meidän elämän. Ja me ei olla lopetettu hetkekskään. Sit kun mä en oo enää täällä, niin sun on jatkettava sitä taistelua yksin. Sun on pidettävä toivoa yllä. Frans, älä mee. En mä ole menossa mihinkään. Mä olen aina täällä sun kanssa, joka askeleella. Lupaako? Mä lupaan. Mitä mun pitää tehdä? Sä tiedät, mitä sun pitää tehdä. Mun pitää päästä pois täältä. Tuu. Me ollaan vielä paljon tehtävää. Pitkästä aikaa. Perhana, mä muistan, että sä olit siellä hiekkamontulla. Niin, koitit tappaa mut. Missä se sun kaverissa on? Laahustajat sai repe. Toivottavasti oli pitkä ja hidas kuolema. Siitä ei jäänyt mitään jäljelle ja mä pidin siitä kyllä huolen. Mä oon Toni. Irene.